And it's Hun will throw first for the ball. 25. Outside the 25. That's also outside the 25. And outside the 25, so first leg, it's Hundle to throw first. Game on. $134. Check 98. $177. No niin, ja tervetuloa takas seuraamaan sitten STC Tour, STC Tour 7 Final. 140. Eli STC Touri 7 finaalia, Hannu Suominen, Ulf Seder. Ja siellähän 59. hyvin on peli lähtenyt liikkeelle. Siellä Uffella nyt 265 eli alakerrasta liikkeelle. 57. Mutta ei riplaa. Hannuhan ei ole koskaan Tour-kisaa voittanut. Uffe on nimenomaan täällä Tallukassa parisen vuotta sitten. Hannu, you require 136. 136 Hannulla nyt ekallekin. Tämähän Uffelta meni semifinaali, ei vaan siis Kimia vastaan aikaisemmin 8 joukossa. Hienosti poikki. Uffella 109, 20 liikkeelle, mitäköhän siellä mahtaa olla? No se on sitten ykkönen, että eipä sitten. 96. Hannu, you require 72. Viimeinenkin tikka siellä lipsahti. Nyt on 4-8 Hannulla, eli varmaan 8 ja tupla 20. Game shot and the first Näin leg. Hannu Suominen Hannu menee Suominen. 1-0 johtoon Second leg, it's Ulf omalla first. aloituksella. Game on. $45. 55. 97. Hannu olisi laskujeni mukaan jo 8. suomalainen, joka STC-tourin osakilpailun voittaa. Se kyllä kertoo meidän tasostamme jotain. Tosiaan ruotsalaisia voittajia ei ole kuin Magnus ja tanskalaisia Karl Lausen, Dennis Linsjö, norjalaisia Robert Wagner. Eli suomalaisia olisi 2-kertainen määrä verrattuna muihin yhteensä. 140. Se olisi aika vakuuttavaa näyttöä. Ja näinhän se on Suomessa. Tuo aivan kärjen tuntumassa pelaava taso on kovempi. Eli meidän kärkitasomme on leveämpi. 60. Toki Ulf, you aina require voidaan 160. miettiä, käytännössä suomalaiset kaikki ovat käyneet ainakin kerran yrittämässä kunnolla.
Ja se on ehkä vähän sitten sattumaakin, että niitä voittoja on tullut Hannu, you require niin monelle, 151. kun taas esimerkiksi ruotsalaisista ihan periaatteessa yhtä hyviä pelaajia monet, kuten Daniel Larsson, 91. Ulf, you require uskomattoman 100. hyvä pelaaja, ei ole niin paljon kiertänyt, niin ei ole sitten sitä voittoakaan napannut. Ja nyt Teemu hakee Uffe. Game shot Ja and the second sieltähän se leg. löytyy. Ulf Seder. Loistava Third leg, it's tasoitus Hannu to siinä. throw first. Game on. 100 poikki Uffelta. Näin tilanne 1-1. 87. Tuolla päivän toisen kisan eli STC Tour 8 kaavioita äsken vähän nopeasti vilkaisin. Siellä 99. ihan mielenkiintoisia ensimmäisen kierroksen pelejä. Muun muassa Hannu Suominen, eli tässä pelaava finaalisti kohtaa Asko Niskalan jo 100. karsintakierroksella. Sitä ei laiteta striimiin, koska Hannuhan tässä nyt on useasti nähty. Sieltä tulee striimiin käsittääkseni Per Laursenin peli ja sitten 96. Magnuksen peli. Haluavat vähän saada ulkomaalaisia siihen. Magnushan toki 85. aikaisemmin jo oli striimillä, mutta kuitenkin. En muista ketä vastaan sillä pelataan. Ehkä te sieltä jo kotikatsomossa netistä ja varmasti näettekin tuon arvonnan 96. STC-sivuilla tai sitten Facebookista STCn seinältä. En nyt lähde tässä toista konetta availemaan ja katsomaan, että mikä se 125. Siinä nyt muutama peli sitten tulee hiljaisina, eli ilman kommentointia. Ja sitten palataan näihin kommentointiin viimeistään semifinaalivaiheessa. Ehkä Hannu, you require 104. Eli mikki ei ole kiinni, ei johdu siitä. Nyt Hanski hakee 104 tuolta 16. 48. Ulf, you require 156. Ja Uffe, ainoa vaihtoehto. Tämä on yksi niistä 6 poikkaisusta, mihin on vain yksi variaatio. Ja eipä mene. 59. Hannu, you require 56. 16 Teemu. Ja tupla 20-21 johtoon. Game shot Hannu and the Suominen. third Nyt se leg. Teemu alkaa Hannu löytyä. Suominen. Tuossa First juteltiin, leg, kun it's hän Ulf to throw first. edellisessä Game on. ottelussa, eli semissä, muutama tikka Teemu-yritys meni välillä 5, välillä 1 siinä alkuvaiheessa. Sanoin, että jotenkin se vaan tuntui niin erilaiselta tuossa lavalla, että ei välttämättä hermostuksen vuoksi tai minkään tämmöisen syyn, vaan ihan puhtaasti siitä, että näyttää erilaiselta tuo korkeus ja näin. Hannu aivan loistavasti täydet tähän lähtöön. Hyvin tulee Uffekin. Tuossa aamulla, ennen kuin pelit olivat alkaneet, keskustelin STC Tournament-johtajan Brianin kanssa, Brian Oscarin kanssa siitä, että sinänsä hienoa, että kaverit ovat täällä, kuten juuri Uffe ja Hannu ja muutama muu, jotka eivät ole näitä kisoja juuri kiertäneet, mutta juuri tuohon sijoittamiseen ja muuhun se tekee pientä sekoittamista, ja varsinkin kun tuo toinenkaan päivän kisa, niin siinä nuo sijoitukset eivät muutu, vaan saavat sijoitettu 136. samoihin Hannu, you kohtiin. require 120. Samalla kun siinä Hannulla nyt 102, jaa eipä mene. Niin siinä nimenomaan mainittiin muun muassa nämä herraa, ja Ulf, you require olisi pitänyt 90. varmaan jonkunnäköinen vedonlyönti, jos olisi kertoimet saanut, niin lyödä vetoon, kun kerran itse rupesi puhumaan. Nyt tupla 15 tasoittaa 2-2. Game shot Ja and the fourth siinähän se leg. menee. Ulf Seder. Näin hyvätasoisena Fifth ja leg, it's Hannu to jännittävänä throw tämä peli first. pysyy. Game on. Loistavaa. Sanottu, puolueettomia ollaan. Toivotaan molemmille parasta, mutta ennen kaikkea toivotaan 97. hyvää peliä. Ja hyvältä tämä ainakin toistaiseksi näyttää. Toki vasta 4 legiä pelattu. Mutta erinomaiselta näyttää. 140.
60. $94. $27. Siinä vähän huonompi heitto ja nyt Uffellakin lipsuu, mutta heti punainen sinne perään. 81. $83. Hannuhan kävi myöskin tässä muutama viikko sitten. Olisiko se ollut reserviliiton ampumakilpailuissa? Ja hyvää pärjäämistä tuli sielläkin nyt Uffella. 145. 6 hakee sieltä silmää, jolla olisi saanut 16 alle. Eli monipuolinen tähtäys. 180. Urheilija on Hannu 41. Suominen ja nyt katsotaan sitten mitä Uffe siihen vastaa. Tupla 16. Ui, miten kauas tupla 8. Game shot and the Ja fifth leg. sehän on Ulf oikein. Seider. Näin, Sixth leg, peli it's Ulf pysyy for edelleen first. jännittävänä ja Game ennen on. kaikkea hyvätasoisena. No, jännittävää se olisi ollut, vaikka Hannukin tuon olisi vienyt. Tämä oli kumminkin ryöstö, eli Uffe saa nyt edun. Mutta vielä 3 legiä tarvitaan. 100. Hyvää näytöstä nyt pojat tekevät meille. 140. $140. Hyvää peliä, hyvää peliä. Sitten vähän väärää 50. riploja. Josko nyt edes jommalla kummalla tai mielellään molemmilla tuo pysyisi tuolla yli 30. Toki pitkä matkahan tästä on maailmantasoon. 91. Lattiaturnauksissa usein molemmat pelaajat yli 100 keskarilla ja niitä pelaajia on todella paljon. Täysin 97. kavereita, mistä Uruguay en ole koskaan ennen 170. kuullutkaan. Tulevat jostain, ei nyt pystymettästä, koska ei PDC nyt ihan pystymettästä tulla, mutta kuitenkin tuntemattomuudesta ainakin minulle. 45. Mutta tämäkin kisa jälleen ja tämä pelikin jo tähän asti kertoo siitä, että kyllä meikäläisilläkin on aika monella 100. Ulf Uruguay monella mahdollisuuksia tuolla 125. pärjätä, kun tähän lisätään vielä Viljasen Kimi. Katsotaanpa tämä. Niin, tähän lisätään vielä Viljasen Kimi ja Kantelin 65. Makee tietysti Hannu Uruguay ainakin toistaiseksi 114. pois olevia Haavistoa Komulaa, niin kyllä meillä tasoa on. 43. Ulf Uruguay 60. Ja nyt Uffella 4-2, singeli 20, tupla 20. Oho, no tupla 20 ja tupla 10 sitten. Ei ollut tarkoitus, mutta katsotaan miten löytyy 10. Game shot and No, the se sixth löytyy leg. kyllä aika Ulf hyvin. Seider. Seventh leg is Hannu to throw first. Game on. Hyvin pelaa Uffe tällä hetkellä, hyvin pelaa Hannukin, mutta Uffe vielä paremmin. 60. Täytyykin yrittää muistaa pyytää kääntämään tuo taulu sen jälkeen. 26. Tämä peli on pelattu. Sieltähän tosiaan sitten näitä striimipelejä tulee taas, eli älkää menkö mihinkään. Siinä on 45. pieni tauko ja saadaan pelit käyntiin ja siitä saman tien yksi peli, joka minun käsittääkseni on Laursenin peli, niin 99. on tulossa lavalle. Tosiaan en tiedä, kuka silloin vastustia, vaikka olisi kuka tahansa. 96.
Helppo tunnustaa, kun ei tiedä. 60. 100. 96. 45. 60. Hannu, you require 155. Hannulla 155 kaventaa 3-4. Ei mene, mutta ai nyt vielä siihen kumitikka. 70. Tai sanotaanko If you require rävelystikka, hyvä 160. kuitti viimeisellä, mutta se on varsinainen kumitikka. Hannulla kun nuo tikat jäävät niin pystyyn, niin siinä on aina se vaara, että sieltä yksi tollanen 28. Hannu, you require nyt sitten 85. huono heitto, nyt nämä keskiarvot ovat pudonneet tässä. Aina tulee yksi huono leki. Ja Game silmä shot. And ja the seventh aivan leg, keskellä. Hannu Suominen. Hyvin menee poikki kyllä molemmilla, 8 ei voi leg is mitään. off to throw Voi first. väittää. Ja Game nyt on. Uffe lähtee 8. leki. $95. 45. 85. 134. 41. Nyt on vähän huonompaa hetkeä pelillisesti, ainakin Uffella. Hannu tulee hienosti. Todella 180. Fanaattinen kotiyleisö hurraa. 125. Hannu, you require Uffekin, mutta 142. Hannu ensin 142. Ei mene poikki. On 97. 64. Sieltä If you require 78 jää. 155. Uffe 65-738 käytännössä ainoa vaihtoehto. Oho, no se jäi vähän käteen. 66. Hannu, you require 78. Tupla 20 tasoittaa 4-4. 58. Ulf, you require 89. Karvan verran jäi alle. Uffella 89 eli 5732. Ja nyt on vaan 20 silmä. Vai onko tupla 5? 79. Hannu, you require 20. Game shot and the Ja 8th näin, leg. tilanne Hannu 4-4. Suominen. No 9th niin, leg is Hannu to throw Hannu first. lähtö. Game on. Se on Hannun etu tässä. Totta kai, parempi 3 loppu ja Hannu sanoi tuossa 99. semifinaalin jälkeen, että hän on viime aikoina saanut hyvin aina ottelun loppuun hyviä lekejä. Ja jos nyt sellaisia tulee, niin Hannuhan tämän sitten ilman muuta vie. No, riippumatta on hyvä leki. 121. Uffe pystyy hyvään lekiin vastaamaan vielä paremmalla. Taidot on, mutta yhtä kaikki, niin niinhän siinä semissäkin 134. Hannu oli 5-4 tappiolla ja sitten 13 tikkanen ja sitten 14 tikkanen siihen loppuun. 40. 60.
95. $60. Nyt taas näyttää Uffelta hyvin keskittyneelle. 140. Hannu, you require 148. Aika tasapäin mennään. Hannu ensin ja 148 ei mene, mutta siitä voi saada hyvän alle. 100. Ulf, you require 105. Uffe 105. Hakeeko alhaalta vai ylhäältä? Alhaalta hakee, eli nyt on 86. Ai miten kauas se nyt 68. 49. Hannu, you require 48. Varmaan 8. Ja tupla 20, hänen lempitupla, 8 scored. mutta eipä Ulf, mennyt. you require 56. Näin Uffella paikat. Ottaa taas ryöstö. Ja niin ikään tupla 20. Game shot and the Sieltähän ninth se leg. tulee. Ulf Seder. Vähän sellainen helpottuneen 10th leg huokaisu is siinä Ulf to näytti throw olevan. first. Game on. Että älä nyt mokaa tätä hommaa. Ehkä hän jo siinä ajatteli jossain vaiheessa, että kotiinhan tämä tulee. No, ei ole vielä kotona, mutta nyt taas Uffella etu. 100. Ja rento satanen tuplan päälle, mistä puhuttiin jo aikaisemmin. 58. $140. Hyvin tulee Ulf nyt. 100. $140. Loistavaa legiä vetää Ulf Seder tällä hetkellä. Hannu on kaukana takana, ei saa edes täysillä katkon paikkaa. Täysiä toki hakee. 139. Ulf Uffella will vähintään try 6 tikkaa tähän 121. 102 yhteen. No, ainakin 6 tarvii. 96 jäljellä ei ole paljon vaihtoehtoja kuin yrittää 60, mutta pitkät varret, laajat sulat, 44. heitti vähän niin kuin varman päälle, että jotain nyt edes jäisi. 140. Ulf, you require 77. Olisiko 5-7-20? Kyllä. Tupla 10 otteluvoittoon Ulf Seder. No score. Oi, Hannu, you jäikö require käteen, 64. käteen. No niin, Hannu Suominen 6-4, 5-5. 4-8 ja 3-2. 48. Ei ollut lähelläkään. Varmaan Ulf, vähän you hämätyi require itse, ei 77. heittänyt 8. Uffe sitten uudestaan 7-7. Uudestaan ripla 19. No, nyt se on singeli eli 18 Teemu. Ja tupla 20 otteluvoitto. 37. No ei se kauas Hannu, you mennyt, require mutta 16. ei riitä. Tupla 8. Tupla 4. 12 scored. Ulf, you require 40. Olisiko siinä nyt ollut sitten tämä homman ratkaisu? Game shot. Kyllä. And the match. Näin! Ulf Seder ottaa The 7th STC Tour SBC 7 Tour champion Ulf Hänen toinen Seder.